Mä olen ollut täysi idiootti. Sallalla oli hyvä syy lähteä Turusta. Toisaalta en mä nyt kuitenkaan ajatellut, että se alkaa heti liehitellä muita miehiä. Mä vakuutan, että mun ja Sallan välillä ei tapahtunut mitään. Sun rukkasten takia se hakikin sitten lohtua Kari Taalasmalta. No ehkä Salla vilpittömästi usko siihen, että teidän suhdessa oli ohi. Niin kai. Olis vaan mukava välillä syyttää jotain muutakin kuin itseään. Mitä mä nyt teen? Älä vaan toista sitä samaa virhettä, minkä mä teen. Eli mitä? Mulla olisi nyt rinnallani unelmieni nainen. Jos mä vaan en olisi pitänyt sitä itsestäänselvyyteen. Täällähän sä piileksit. Mä en aio kuunnella mitään syytöksiä mun miesjutuista. No, mulle on ihan sama, mitä sä olet täällä puuhailut. Tai ei se nyt ihan sama tietenkään ole. Mutta se ei ole nyt tässä tärkeää. Vaan mikä? Se, mitä meidän kahden välillä tapahtuu. Salla, mä olin todella typerä, kun mä ajoin sut pois mun luota. Me halutaan eri asioita. Se pitää vaan hyväksyä ja jatkaa eteenpäin. Ei käy. Mitä sä nyt? Salla. Herranjestas. Tuletko sä mun vaimoksi? Pitääkö mun vielä kauan kykkiä täällä polvillani? Sä pistit mut odottamaan luvattoman kauan. Nyt on sun vuoro. Mä olen ollut pelkuri. Mutta nyt mä olen valmis tekemään mitä tahansa sun puolesta. Sä olet kaiken sen arvoinen. Jopa tämä orastavan polvivamma. Miksi sä sitten jo nouse sieltä? No mä en mielestäni ole vielä kuullut hyväksyvää vastausta. Mä lupaan hoitaa sun polvia mun elämäni loppuun asti. Mm.